On yksi risteys, joka minua jännittää. Se jännittää, vaikka olen ajanut siitä useita kertoja. Perhoset lentelevät vatsassa jo silloin, kun lähestyn risteystä. Kun mutkan takaa tulee esiin sen haastavuus, ratin ympärille puristuneet käteni alkavat kihelmöidä. Jos vetämäni valtava kärry ei repäise liikennevaloa mukaansa, saattaa ajamani jättimäinen vetoauto murjoa rinnalla kulkevan auton. Voi ei, miten minulle käy. Morjesta. Kuorma-auton ja perävaunun yhdistelmän ajaminen suoraan on helppoa, mutta kun ensimmäinen risteys lähestyy, voi tilanne alkaa käydä jännittäväksi. Monihan tietää, että käännöksissä perävaunu oikaisee, eli se kulkee loivemmassa kaaressa kuin vetoauto. Kun liikenteessä ajaa risteyksistä, voi mielessä pyöriä ensinnäkin se, mahtuuko risteyksestä pitkällä yhdistelmällä edes ajamaan. Yhdistelmällä voi olla pituutta 25 metriä 25 senttiä, eli puhutaan tällaista moduulirekaasta, ja nykyisin pituutta voi olla itse asiassa huomattavasti enemmänkin, mutta tässä videossa mä keskityn enintään hieman päälle 25 metrisiin yhdistelmiin. Toinen kysymys on sitten se, kuinka risteyksestä pitää ajaa, jotta se oikaiseva perävaunu ei aiheuta vaaraa eikä vahinkoa. Mä tutkin tätä videoa varten risteysten suunnitteluohjeita ja tulin semmoiseen tulokseen, että ensimmäiseen kysymykseen voi lähteä hakemaan vastausta pohtimalla, ajaako sellaisella väylällä, jossa tällaisten pitkien yhdistelmien odotetaan liikkuvan. Taajaman ulkopuolella, eli valtion tieverkossa, käytännössä kaikilla teillä sellaisten yhdistelmien odotetaan liikkuvan, siis jopa seutu- ja yhdysteillä, jotka on valtiotieverkon pienimpiä teitä. Pitäähän tukkirekkojen ja maitoautojenkin päästä kohteisiinsa. Taajaman sisällä, eli käytännössä kuntien katuverkossa, lähinnä pääkaduilla ja alueellisilla kokoajakaduilla odotetaan niin pitkien yhdistelmien liikkuvan. Toisaalta asia ei ole niin yksioikainen. Jollain teollisuusalueella voi olla pelkästään tonttikatuja, eli katuverkoston pienimpiä katuja, mutta sellaisella alueella liikkuu moduulirekkojakin. Toisaalta Helsingin keskustassa Pohjois-Esplanadi on alueellinen kokoajakatu, mutta itse ainakaan en ole koskaan nähnyt moduulirekkaa niin syvällä keskustassa. Toiseen kysymykseen, eli siihen, että kuinka käännös on tehtävä, jotta se sujuu vaaraa ja vahinkoa aiheuttamatta. Vastausta voi hakea ensinnäkin miettimällä, voiko käännöksen tehdä omalta ajoradan osalta, eli yleensä siis kaistalta. Lähtökohtahan on liikennesääntöjen mukaan ajaminen, eli se, että käännös lähtee omalta kaistalta. Mielelläänhän missään käännöksen vaiheessa ei pitäisi joutua tilaa ottaa muilta kaistoilta. Toisaalta kun näitä suunnitteluohjeita on tutkinut, niin on voinut huomata, että risteyksen mitoituksessa voi olla muu lähtökohta kuin se, että käännös pitkälläkin yhdistelmällä onnistuu täysin omalla ajoradan osalla pysyen. Voi olla sellaisia tilanteita, että ennen käännöstä pysytään omalla kaistalla, mutta sille tielle, jolle käännytään, niin tilaa joutuu hakemaan muulta kaistalta. Jopa niitäkin tilanteita suunnittelussa saa olla, että ennen käännöstä ja käännöksen jälkeen tilaa joutuu pitkä yhdistelmä hakemaan muitakin kaistoilta kuin siltä omalta. Ja tällainen tilanne voisi esimerkiksi olla jossain kahden yhdystien risteyksessä tai jossain kaupungin keskustassa. Lähtökohta siis on se, että mitä isommilla väylillä ajaa, niin sitä todennäköisemmin käännös lähtee omalta kaistalta. Ja jos menee johonkin hyvin pieneen tieverkostoon taajaman ulkopuolella tai taajamassa menee hyvin syvälle johonkin keskusta-alueelle, niin on sitä todennäköisempää, että kaikissa käännöksen vaiheissa joutuu tilaa hakemaan jostain muualta. Mutta toisaalta kuinka usein pitkillä yhdistelmillä sellaisella alueella sitten ajakaan. Itse käännöksessähän on otettava etäisyyttä sisäkulmaan, koska se on se alue, jossa perävaunu oikaisee ja jossa usein on kohteita, joihin yhdistelmällä ei saa osua. Etäisyyden ottaminen sisäkulmaan tarkoittaa käytännössä ajamista läheltä risteysalueen vastakkaisia reunoja. Ja mitä se taas tarkoittaa käytännössä riippuu siitä, onko tullut siihen tulokseen, että kääntymään voi lähteä omalta kaistalta.
Omalta kaistalta kun lähtee kääntymään, niin ainoa tapa ottaa etäisyyttä sisäkulmaan on ajaa suoraan niin pitkälle, kunnes on vaan pakko lähteä kääntymään risteävälle tielle. Jos taas vaikuttaa siltä, että omalta kaistalta ei pysty kääntymään, niin tilaahan on otettava siirtämällä perävaunun sivuttaissuunnassa kauemmaksi sisäkulmasta ja senkin jälkeen kaartamalla vielä mahdollisimman kaukana sisäkulmasta. On myös tilanteita, joissa risteyksessä on 2 tai jopa useampia kaistoja, ja sama koskee myös kiertoliittymiä. Ja sellaisissa tilanteissa suosittelen valitsemaan uloimman kaistan. Tällöin muut tienkäyttäjät jää kokonaan yhdistelmän toiselle puolelle. Ja yhdistelmän toista puolta voi keskittyä kuljettamaan läheltä risteysalueen reunoja. Toisaalta varsinkin oikealle kääntyessä mikäänhän ei kiellä valitsemasta sisempää kaistaa. Sehän on suorastaan lain hengen mukaistakin, jos vaan tietää mitä tekee. Kiitos tämän videon katsamisesta. Jätä sun omat vinkit yhdistelmällä ajamiseen tonne kommentteihin ja siellä voi toki esittää lisäkysymyksiä. Palataan tuossa seuraavalla videolla. Se on morjesta moi! Otan rauhallisesti. Ajan hitaasti. Seuraan peilejä ja tarkkailen muita tienkäyttäjiä, kun kaaran hirmuisella yhdistelmän läheltä kaistani uloimpia reunoja. Ja niin se kärry kaartaa risteyksestä. Ehkä läheltä hipoen, mutta mihinkään osumatta. Jännitys laantuu ja suupielessäni käväisee pieni